Hei, mä oon Susanna Heikkari Positive Education Oystä ja mä oon positiivisen pedagogiikan ja laaja-alaisten hyvinvointitaitojen kouluttaja. Olet lämpimästi tervetullut tälle esittelyvideolle 12 opintopisteen koulutusohjelmasta positiivisen pedagogiikan ja laaja-alaisten hyvinvointitaitojen parissa. Lähtökohta tässä koulutusohjelmassa on se, että me opittaisiin sellaisia taitoja, joilla me voitaisiin auttaa lapsia ja nuoria kasvamaan mahdollisimman kukoistaviksi yksilöiksi. Eli positiivinen pedagogiikka ja positiivisen pedagogiikan interventiot on keinoja, joilla me voidaan auttaa ihan jokaista ihmistä, lasta, nuorta ja aikuista löytämään niitä omia voimavaroja, resursseja, oppia läsnäolon taitoja ja vahvuustaitoja, joiden kautta me pystyttäisiin elämään mahdollisimman hyvää ja onnellista elämää. Ja tässä koulutusohjelmassa kaiken lähtökohta on se aikuisen oma hyvinvointi. Eli yleensä kasvatus- ja opetusalalla ja lasten ja nuorten kanssa toimivat on tottunut aina antaa sinne ulospäin kaikkea hyvää, mutta tässä meidän kokonaisuudessa me lähdetäänkin liikkeelle siitä, että miten siinä aikuisena voisit oppia näitä hyvinvointitaitoja ja voida mahdollisimman hyvin. Ja sitten sitä kautta, kun itse voi hyvin, voi omalla esimerkillä auttaa paljon paremmin niitä lapsia ja nuoria, mutta toki sitten ihan niitä käytännön harjoituksia ja interventioitakin tässä koulutuskokonaisuuden aikana opetellaan ja viedään sinne luokkiin ja varhaiskasvatukseen ja toiselle asteelle, riippuen siitä, että minkälaisesta oppimisyhteisöstä olet osallistumassa koulutukseen. Mutta autuaan ihanaa on se, että tässä koulutusohjelman alussa erityisesti pääset sukeltaa sinne oman hyvinvointisi lähteille. Laaja-alaisten hyvinvointitaitojen ja niiden opettamisen tavoitteena on se, että kaikissa kouluissa voitaisiin mahdollisimman hyvin, että ne oppilaat, opiskelijat voisivat hyvin, opettajat voisivat hyvin ja sitä kautta sitten se koko kouluyhteisö voisi hyvin. Me tiedetään, että tänä päivänä meillä on aika paljon ollut mediassa puhetta siitä, että kouluissa on sitä väsymystä ja kuormittuneisuutta, ei pelkästään lapsilla ja nuorilla, vaan myös meillä aikuisilla. Ja olisi tosi tärkeää, että me opittaisiin sellaisia uudenlaisia keinoja, joiden avulla me pystyttäisiin kaikki voimaan paremmin ja ammentaa aikuisena sitä omasta työstä energiaa ja voimavaroja ja sitten, että ne lapset ja nuoret saisivat sieltä koulusta voimavaroja ja hyvää oloa ja sellaisia hyvinvointitaitoja, minkä pohjalle on sitten helpompi rakentaa sitä oppimista. Hyvinvoiva lapsi ja nuori oppii hyvin ja silloin, jos meillä on sitä huonovointisuutta, niin on tosi vaikea opettaa yhtään mitään sellaiseen maaperään, missä ei voida hyvin. Eli se hyvinvointi ja oppiminen on ihan yhtä tärkeää, ne kulkee käsi kädessä ja tässä ikään kuin koulutusohjelman aikana me vähän syvennetään sitä näkökulmaa siihen, että mitäs me voitaisiin tehdä niin kuin pedagogisilla valinnoilla, miten mä voisin hieman muovata sitä omaa opetusotetta niin, että minä itse voisin paremmin ja niin, että ne lapset ja nuoret voisivat paremmin. Ja sitä kautta sitten se oppiminen helpottuu ja kun meillä on kaikilla sitä hyvinvointia enemmän siellä yhteisöissä ja aikuisten ja nuorten tasolla, niin totta kai siellä sitten se työn imu ja koulun sitoutuminenkin edistyy. Että ne kaikki oikeastaan liikkuu ihan suorassa yhteydessä ja vuorovaikutuksessa toisiinsa, että kun hyvinvointi on pohjillaan ja me voidaan hyvin, niin silloin oppimista tapahtuu ja työssä viihdytään ja ne yhteisötkin voi paremmin. Aikuisen hyvinvointi ja hyvinvointitaidot on kaiken lähtökohtana ja sen takia mä kutsunkin sinut tänne opintomatkalle oppimaan itsellesi niitä hyvinvointitaitoja ja ammentamaan siihen omaan elämään lisää resursseja, elinvoimaa, voimavaroja. Ja se on se, mitä ihan varmasti tapahtuu tässä 12 opintopisteen koulutusohjelman aikana, kun me tehdään niin paljon tällaisia käytännönläheisiä interventioita ja harjoitteita, muun muassa kiitollisuuspäiväkirjaa, läsnäoloharjoituksia, myönteisten tunteiden tiedostamista, että sä pääset omaan hyvinvointiisi oikein uudella tavalla käsiksi ja pystyt sitten ammentamaan sitä resilienssiä ja pystyt tekemään tietoisia valintoja päivittäin omassa arjessa, jotka vahvistaa sitä sun hyvinvointia ja sitä kautta sitten on helpompi auttaa lapsia ja nuoria, kun se happinaamari on ensin laitettu omille kasvoille.
Tässä koulutusohjelmassa meillä on kurssikirjana positiivisen pedagogiikan käsikirja Kukoistava kasvatus. Pauliina Avola ja Viivi Pentikäinen on kirjoittanut tämän kirjan ja he on myös tässä meidän koulutuksessa kouluttajina mukana. Ja me kaikki kutsutaankin teidät tänne kukoistavan kasvatuksen äärelle niin tiedollisesti kuin sit harjoitteiden kautta toiminnallisesti ja kokemuksellisesti. Että tämä on hyvin kokonaisvaltaista oppimista kaikilla tasoilla, ei pelkästään sitä ajatustyötä, koska se tiedollinen oppiminen jää näistä taidoista vähän lyhyeksi. Kyllä meidän täytyy myös niin kuin itse kokemuksellisesti kokea näiden harjoitusten voima ja teho, jotta me pystytään niitä sitten uskottavasti viemään sinne lapsille ja nuorille. Positiivinen psykologia on positiivisen pedagogiikan ja laaja-alaisten hyvinvointitaitojen ja niiden opettamisen taustalla. Siellä on siis vankka tieteellinen tutkimusperusta ja tausta. Me tiedetään jo tänä päivänä paljon siitä, että mitkä asiat edistää ihmisen hyvinvointia. Meillä on siitä vankkaa tietoa. Ja PERMA plus H on tämmöinen positiivisen psykologian hyvinvointiteoria, mihin me tullaan sitten perehtymään koulutuksen aikana. Ja se tuo sellaista syvyyttä ja ammatillista kompetenssia ja ymmärrystä kaikkeen siihen, mitä sitten siellä käytännön tasolla hyvinvointiopetuksessa tapahtuu ja tehdään, kun on ensin perehdytty sinne niin kuin tutkimusperustaan ja niihin lähtökohtiin, mistä se hyvinvointiopetus juontuu. Positiivinen psykologia ei ole mitään pakkopositiivisuutta, eikä se ole sellaista ajattelun ideologiaa, että nyt ajatellaan positiivisesti, vaan se on ihan syvemmälle ulottuva niin kuin tapa olla ja tapa ajatella. Et me puhutaan, että sitä meidän mielen maaperää lähdetään muokkaamaan tässä koulutusohjelmassa. Tullaan tietoisiksi niistä omista ajattelumalleista, tietoisuustaitoharjoitteiden kautta, ja sitten me pystytään johtamaan itseämme paremmin, kun me tiedostetaan niitä omia ajattelu- ja toimintamalleja, ja sitä kautta saadaan sitten ammennettua sitä hyvinvointia ja pystytään myös auttaa siellä koulussa niitä oppilaita ja opiskelijoita löytämään tällaisia uudenlaisia mielen työkaluja ja taitoja. Positiivinen pedagogiikka pähkinänkuoressa tarkoittaa, että me opitaan hyvän huomaamisen asennetta. Se ei lähtökohtaisesti ole meille kauhean helppoa, koska me ollaan kaikki vähän negatiivisesti kallellaan siihen semmoiseen vikojen huomaamiseen ja virheiden korjaamiseen. Se on ihan hyvä asia, koska se pitää meidät hengissä ja se on ihan perusteltuakin, että meillä on kyky huomata kaikki sellaiset kehityskohdat, mutta se myös johtaa siihen, että me ollaan vähän negatiivisesti kallellaan ja sitten taas hyvinvointitutkimuksen näkökulmasta nimenomaan ne myönteiset tunteet ja se myönteinen ajattelu vahvistaa meidän hyvinvointia ja oppimista, niin sen takia on tärkeää tuoda tasapainoa sitä sellaista negatiivista vinoumaa. Ja kun me tehdään harjoitusta, missä me opitaan huomaamaan hyvää, niin se meidän asenne lähtee sieltä muokkautumaan ja sitten siitä tulee meille helpompaa ja helpompaa siitä hyvän huomaamisesta, mikä taas puolestaan sitten vahvistaa myönteisiä tunteita ja se vahvistaa meidän hyvinvointia. Kannustava ja vahvistava palaute on tosi tärkeä positiivisessa pedagogiikassa. Se saa ihmisen motivoitumaan oppimiseen, se herättää nimenomaan sen tahdon ja sisäisen motivaation pyrkiä uudestaan siihen oppimisprosessin äärelle ja niihin tavoitteisiin, koska siitä saa sitä palkitsevaa myönteistä palautetta, mikä vahvistaa ja tuntuu hyvältä. Ja tämä tapahtuu myös kollegoiden välisessä vuorovaikutuksessa, esihenkilön ja alaisen välisessä vuorovaikutuksessa ja sitten opettaja-oppilas-vuorovaikutuksessa. Eli se on myös siellä ihan kaikilla tasoilla. Ohjaava dialoginen opetusote on se, mitä me tässä koulutusohjelmassa kouluttajinakin käytetään, eli paljon keskustelua, vuorovaikutusta ja sitten me opitaan sellaiset hyvinvointia edistävät vuorovaikutuksen menetelmät, jotka tiedetään tutkitusti vahvistavan ja ravitsevan ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa. Eli meillä on tiedossa, millä keinoilla me voidaan vuorovaikutuksessa edistää sitä kohtaamista ja nimenomaan semmoista ravitsevaa, hyvää tekevää kohtaamista, eli kuuntelun taidot, taito kiinnostua toisesta, taito esittää kysymyksiä, taito kannustaa ja totta kai se kunnioitus siellä pohjalla kaikessa. Ja me perehdytään niihin sitten tämän koulutusohjelman aikana hyvinkin syvällisesti. Yhteistoiminnallisuus ja yhdessä tekeminen on positiivisessa pedagogiikassa tärkeää.
suomalainen koulujärjestelmä ja meidän yhteiskuntakin on rakentunut aika pitkälle sellaiseen yksilökeskeisyyteen ja yksilökeskeiseen oppimiseen koulussa. Ja sitten kuitenkin me tiedetään, että se yhdessä tekeminen ja yhteistoiminnallisuus olisi meille tosi tärkeää. Se kokemus, että mä kuulun yhteisöön, se yhteisöllisyys on tärkeää, mutta se yhteistoiminnallisuus siellä yhteisöllisyyden sisällä tarkoittaa sitä yhdessä tekemistä ihan aidosti, että me niin kuin liitytään siinä oppimisprosessissa toisten kanssa oppimaan, eikä ole pelkästään niin kuin paria ryhmätöistä kyse, vaan siinäkin vähän semmoinen isompi, laajempi ymmärrys ja kokonaisuus siinä yhteistoiminnallisuudessa ja mitä se tarkoittaa. Ja hyvinvointitaitojen opetus totta kai on sitten koulutusohjelman keskiössä, eli käydään nämä eri hyvinvointitaitojen osa-alueet läpi ja opitaan sitä niin kuin syvempää pohjaa, tutkimuspohjaa ja teoriaa sieltä taustalta ja sitten totta kai niitä käytännön interventioita päästään tekemään ja niitä viemään sitten sinne opetukseen. Mä vielä esittelen tähän loppuun nämä laajalaiset hyvinvointitaidot ja niitä pääset sitten enemmän opiskelemaan siellä koulutusohjelman aikana. Laajalaiset hyvinvointitaidot on sellaisia taitoja, jotka auttaa meitä elämään mahdollisimman tasapainoista, onnellista ja hyvää elämää. Meillä on tietoa, että mistä se hyvä elämä rakentuu, mitkä on ne asiat, joita meidän tulisi oppia hyvän elämän saavuttamiseksi. Ja sen takia, kun me itse ensin tiedetään, että mistä asioista koostuu sellainen, tai mistä taidoista koostuu niin kuin semmoinen osaaminen, jolla me voitaisiin elää mahdollisimman hyvää elämää, niin niitä sitten totta kai halutaan viedä sinne eteenpäin. Itsensä johtamisen taidot on yksi osa-alue. Pienellä lapsella puhutaan oman toiminnan ohjauksesta. Siihen perehdytään syvällisesti. Ihmissuhdetaidot kaikkein tärkein hyvän elämän kannalta, miten mä rakennan ihmissuhteita, miten mä vaalin niitä, miten mä sovittelen, kun tulee ristiriitoja. Ja siellä ihmissuhdetaitojen osa-alueena sitten tosi tärkeänä siellä alla on ne vuorovaikutustaidot ja päästään niissä ihan sitten toiselle tasolle tuossa koulutusvuoden aikana. Läsnäolotaidot, mistä tänä päivänä paljon puhutaan, etenkin niiden puutteesta, eli puhutaan siitä keskittymiskyvyn rapautumisesta, että ei palauduta tarpeeksi, siellä on kuormittuneisuutta niin aikuisilla kuin lapsillakin siellä kouluissa ja yhteisöissä, niin opitaan tällaisia tietoisuustaitoja, taito olla läsnä, ja ne vaikuttaa tosi voimakkaasti meidän keskittymiskykyyn, itsesäätelyyn, tunteiden säätelyyn, eli se sitten juontaa sieltä niitä vaikutuksia hyvin laajalle. Tunnetaidoissa fokus on tässä positiivisessa pedagogiikassa, positiivisen psykologian tutkimuksen mukaisesti niiden myönteisten tunteiden vahvistamisessa, koska mitä enemmän me koetaan päivittäin myönteisiä tunteita, sen paremmin me voidaan ja sen paremmin me pystytään kohdata niitä haastavia tunteita, mitä parempi tunneresilienssi meille on kehittynyt niistä myönteisistä tunteista. Onnellisuustaidot ja siellä erityisesti sitten kiitollisuustaidot on teemana. Ja myötätuntotaidot ja hyvän tekeminen yhtenä isona osa-alueena. Tosi tärkeää, miten mä opin olemaan myötätuntoinen itselleni ja itseäni kohtaan ajatuksissani ja toiminnassani, kuinka hyvin mä osaan huolehtia itsestäni. Ja sitten kun mä huolehdin itsestäni ja on myötätuntoinen itselleni, niin mun on helpompi olla myös myötätuntoinen toisia ihmisiä kohtaan. Hyvän tekeminen on tutkitusti erittäin tärkeä hyvinvointitaito. Ihminen, joka tekee hyvää toisille, saa siitä valtavan määrän hyvinvointia itselleen. Ja koulu on kyllä aivan uskomattoman ihana maaperä tai päiväkoti tai toisen asteen oppilaitokset, missä voi tätä hyvän tekemisen kulttuuria vaalia ja vahvistaa. Vahvuustaidot. Tärkeää oppimaan oppimisen osa-alue myös, miten mä tunnistan omat vahvuuteni, miten mä aikuisena pystyn hyödyntämään mun vahvuuksia, mun tavasta tehdä töitä, miten mä voin tuoda tätä omaa vahvuusresurssiani muiden hyödyksi ja sitten miten mä tunnistan oppilaisia opiskelijoissa heidän vahvuuksia ja miten mä osaan saattaa yhteen erilaisia vahvuuksia, jotta he pääsevät ammentaa toinen toistensa vahvuuksista, vaikuttaa oppimismotivaatioon, itsetuntemukseen, kyvykkyyden kokemukseen, mitä paremmin ihminen pystyy niitä omia vahvuuksia hyödyntämään. Nyt jos kiinnostuit näistä teemoista, niin lähde mukaan meidän koulutusohjelmaan. Olet lämpimästi tervetullut.
positiivista pedagogiikkaa ja laajalaisia hyvinvointitaitoja päästä opiskelemaan tässä aivan ihanan joustavasti rakennetussa koulutuskokonaisuudessa. Eli tämä on ihanan kepeä siitä syystä, että näitä tämmöisiä etäkoulutuspäiviä on 5, ja sä saat näiden etäpäivien ennen ja niiden jälkeen tehdä hyvin joustavassa, sulle sopivassa rytmissä ja tahdissa näitä oppimistehtäviä, mitkä on hyvin toiminnallisia ja hyvinvointia tutkitusti edistäviä, eli pääset oikein ammentamaan ja marinoitumaan näissä erilaisissa harjoituksissa ja saat kokea niiden hyvinvointivaikutukset. Tämä on oikein tämmöinen hyvinvoinnin vuosi, kun lähtee mukaan tähän koulutusohjelmaan. Se todella muovaa ja muuttaa sitä omaa ajattelua, omaa toimintatapaa. Sulle kehittyy vahvat stressinhallinnan taidot on läsnäolotaitoharjoittelun myötä, ja siellä on valtava määrä sitä niin kuin resurssia, mikä sulla odotuttaa siellä itsessäsi, että se pääsisi sieltä kukoistamaan ja loistamaan, niin niitä taitoja pääset treenailemaan ja viemään niitä sitten sinne lapsille ja nuorille kouluun tällaisessa 12 opintopisteen kokonaisuudessa. Palaute, mitä ollaan saatu näistä meidän koulutuskokonaisuuksista, on ollut todella, todella hyvää. Eli opettajat kertoo saaneensa ihan uudenlaisen työssä toimimisen mallin, mikä sitten auttaa pysymään siellä hyvinvoivana. Ja sen takia me ollaankin tämä koulutus tehty tällaiseksi niin kuin vähän pidemmäksi ohjelmaksi, eli se kestää vuoden, jotta sä oikeasti pääset sukeltamaan niihin teemoihin ja harjoituksiin, ja ne pääsee sinussa vaikuttamaan. Ja sitten pystyy tekemään täysin työn ohella, sen takia ajankohtaan perjantaisin, sitten on ihana laskeutua viikonloppuun, ja ne kaikki väliharjoitteet on hyvin hengittäviä. Tässä kun me aloitetaan syyskuussa, niin siinä on aina muutama kuukausi aikaa tehdä näitä harjoitteita, että se on hyvin semmoinen hengittävä ja kepeä se rytmi niin, että ei tule stressiä ja saa omassa rauhassa perehtyä materiaaleihin. Eli hyvinvointia ja kukoistusta oppimisen on meidän koulutuskokonaisuuden nimi, ja jos kiinnostuit, niin lähde ihmeessä mukaan. Hinta on 1 490 € ja se on 12 opintopistettä, eli saat vankat, vahvat taidot itsellesi, mutta myös sitten saat taidot opettaa näitä eri teemoja sinne. Jos olet varhaiskasvatuksessa, niin pienemmille ihmisille, ja sitten jos olet peruskoulussa, niin sieltä 1–9 ja toisella asteella olevat sitten sinne isommille nuorille. Meillä on paljon koulutusohjelmissa ollut myös toimintaterapeutteja, kuraattoreita, psykologeja, yhteisöpedagogeja, lastenhoitajia, eli kannattaa lähteä mukaan, jos nämä teemat resonoi. Että vaikka totta on se, että suurin osa on opettajia, jotka tulee koulutusohjelmaan, niin meillä on kyllä laaja kirjo eri ammattikunnista ollut ihmisiä mukana, että olet lämpimästi tervetullut, jos teemat kiinnostaa. Minä ja Pentikäisen Viivi ja Avolon Pauliina toivotetaan teidät tervetulleeksi mukaan koulutukseen, ja sä voit soitella mulle, jos haluat kysellä lisää, voi matalalla kynnyksellä pirauttaa, mä mielellään juttelen ja kerron koulutusohjelmasta enemmän, tai sitten voi laittaa sähköpostia tonne susanna@positiivineenoppiminen.fi. Kiitos, kun olit esittelyluennolla mukana, ja olet sydämellisesti tervetullut koulutukseen ensi syksynä syyskuussa. Moikka!